Viisi viikkoa sitten puhuin täällä kaiken alusta ylöstempaukseen. Ja nyt puhun ylöstempauksen jälkeisestä ajasta. Ja se on noin 7-vuotinen ajanjakso. Ja jos Herra suo, niin 4 viikon kuluttua sitten puhumme 1000-vuotisesta rauhanvaltakunnasta ja ikuisuudesta. Ja sellainen hyvin lyhyt kertaus. Noin 50-60 vuotta ristin tapahtumien jälkeen Johannes sai ilmestyskirjan ollessaan Patmos-luodolla. Ilmestyskirjan luvuissa 2 ja 3 ovat kirjeet Aasian 7 seurakunnalle, ja ne olivat myös profeetiaa, eli etukäteen kirjoitettua historiaa. Ja niissä ennustettiin, mitä tulee tapahtumaan apostolien ajan jälkeen. Kun luet kristillisyyden historiaa, josta historian kirjoista, ja ilmestyskirjan 7 seurakuntaa ja niille annettua kirjettä, niin sinä hämmästyt näiden ennustusten tarkkuudesta. 5. seurakunnalle annetut ennustukset ovat toteutuneet tarkalleen. Ja nyt tällä hetkellä me elämme 6. seurakunnan, eli Filadelfian seurakunnan aikaa. Osa ennustuksista on parhaillaan toteutumassa, ja loppuosa toteutuu hyvin pian. Ja tässä aivan muutaman vuosikymmenen aikana niitä asioita on toteutunut erittäin paljon ja erittäin selvästi ja voimakkaasti. Ja nyt me luemme ilmestyskirjan luvusta 3, 8, 10 ja 11. Siis ilmestyskirja luku 3, täällä on Filadelfian seurakunnalle lähetetty kirje. Jumala sanoi näin: minä tiedän sinun tekosi, olen avannut eteesi oven, jota kukaan ei voi sulkea. Voimasi on kyllä vähäinen, mutta sinä olet noudattanut minun sanani, etkä ole kieltänyt nimeäni. Sitten 10. Koska olet noudattanut minun kestävyyteni kehottavaa sanani, niin minäkin varjelen sinut koetuksen hetkestä, joka on tulossa koko maailmaan koettelemaan niitä, jotka asuvat maan päällä. Minä tulen pian. Pidä kiinni, mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Tässä tämä jae, kun sanottiin, että minä olen avannut sinun eteesi oven, jota kukaan ei voi sulkea. Kun ajatellaan maailmanlaajuisesti, niin tämä on nyt vasta meidän aikanamme toteutunut tämä Raamatun kohta. Ei aikaisemmin ollut sellaista ovea, joka oli koko maailmalle auki ja jota kukaan ei voinut sulkea. Mutta nyt tämä ovi on auki ja evankeliumia viedään tämän oven kautta kaikkialle maailmaan. Eli käytetään radioita, käytetään televisioita, käytetään nettiyhteyksiä. Ja kun tällä hetkellä maailmassa, jos jotain tapahtuu tällaista vakavaa tai jotain oikein erikoista, niin se hyvin nopeasti, aivan tunnissa leviää tieto koko maailmaan. Ihmisillä on kännykät, ne ottavat kuvia siitä, lähettävät ne eteenpäin. Ja tällä tavalla tämä tieto menee koko maailmaan hyvin nopeasti. Näin ei ole ollut koskaan aikaisemmin historian aikana mahdollista. Joten me havaitsemme, että tässä hyvin selvästi kerrotaan meidän tapahtumastamme. Ja sitten tässä jakeessa 11 sanottiin, minä tulen pian. Ja tämä pian-sana voitaisiin myöskin kääntää sanalla äkisti. Eli minä tulen äkisti, siis hyvin nopeasti, hyvin äkkiä. Eli Jeesus tulee tämän seurakunnan aikana noutamaan omansa, ja sitten täällä ei sanota, että hän tulee fyysisesti tänne, vaan Raamattu meille kertoo siitä, kuinka hän tulee hakemaan omansa taivaallisiin häihin, ja hän tulee tuuliin ja pilviin, ei fyysisesti kävelemään eikä kulkemaan tämän maan päällä. Raamatun käyttämät sanat
ovat erilaisia kuin meidän sanamme. Ja Jeesuskaan ei tiedä tarkkaan, koska hän tulee, kun tässä sanot, että minä tulen pian, niin Jeesus sanoi, että hän ei tiedä tätä tarkkaan, että sen tietää ainoastaan isä yksin. En tiedä, oletko koskaan ihmetellyt, että miksi Jeesukselta on salattu tämä asia, että hän ei tiedä, mutta isä tietää. Ymmärtäisin näin, että kun Raamattu sanoo, Jeesus itse sanoo, että Pyhä Henki ottaa minun omastani ja julistaa teille. Jos Jeesuksella olisi sisimmässään se tieto, milloin tulee tapahtuma niin sanottu ylöstempaus, eli milloin hän tulee, niin Pyhä Henki ottaisi ja julistaisi sen kaikille, eli se salaisuus vuotaisi julki. Ja Jumala ei halua, että se vuotaa julki. Niinpä Jumala ei ole kertonut tai antanut sitä tietoa Jeesukselle ja Jeesuksen kautta Pyhälle Hengelle ja Pyhän Hengen kautta sitten meille. Viime kerralla kerroin, kuinka Jeesus, niin hän sanoi, että hän haluaa vaimon itselleen. Ja sitten Jeesus tulee lähelle maapalloa, tempaa uskovat. Ja sitten he menevät taivaallisiin häihin. Ja tämä uskova on Jeesuksen morsian siinä vaiheessa. Pikkusen yli 50 vuotta sitten minä vein morsiameni Linnean tuossa Viestin urheilutalon rappusia ylös. Ja sitten oli juhla. Ja kun sieltä juhlasta palasin, niin minulla ei ollut enää morsian mukana, vaan minulla oli vaimo mukana. Koska oli tullut häätilaisuus. Ja samalla tavalla Jeesus eräänä hetkenä tulee noutamaan morsiamensa, mennään taivaallisiin häihin ja sitten siellä on hääjuhla ja sitten myöhemmin tulee vaimonsa kanssa tänne takaisin. Tällä hetkellä me olemme Jeesuksen morsian, Jeesus on sulhanen, mutta uskovat ovat hänen morsiamensa ja myöhemmin sitten Raamattu käyttää vaimonimitystä, mutta käyttää vasta häiden jälkeen, jotka ovat siellä taivaassa. Sitten Matteuksen evankeliumista tuttu Raamatun kohta luku 25. Luen tästä useita jakeita, mutta nämä ovat lyhyitä ja lyhyesti sitten yhdestä asiasta ajattelin puhua. Silloin taivasten valtakuntaan verrattavissa 10 morsiusneitoon, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. 5 heistä oli tyhmä ja 5 viisasta. Tyhmät ottivat lampunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Viisaat sitä vastoin ottivat lampunsa, lisäksi astiat, joissa oli öljyä. Sulhasen viipyessä he kaikki tulivat unisiksi ja nukkuivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto, sulhanen saapuu, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki nuo neidot heräsivät ja panivat lampunsa kuntoon. Tyhmät sanoivat viisaille, antakaa meille öljyänne, sillä meidän lampumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme voi, ei se riitä meille ja teille, menkää myyjien luo ja ostakaa itsellenne. Mutta kun he olivat lähteneet ostamaan öljyä, sulhanen tuli ja ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin ja ovi suljettiin. Myöhemmin toisetkin neidot tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi, totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä päivää, ettekä hetkeä. Eli te ette tiedä päivää, ettekä kelloaikaa, milloin tämä tulee tapahtumaan. Tämä on meille hyvin tuttu kertomus. Ja hyvin lyhyesti, tässä siis kerrottiin se, että ylkä tuli. Jotkut olivat valmiit, he menivät häihin ja ovi suljettiin. Ei pelastuksen ovea ole suljettu niiltä, jotka eivät ole valmiit silloin, kun Jeesus saapuu, mutta häähuoneen ovi on suljettu. Ja samoin kuin me kiipesimme ne rappuset tuonne Viesti urheilutalolle, niin silloin kun me olimme menneet, niin ovi oli suljettu sitten sen jälkeen. Ja se oli taakse jäänyt meidänkin kohdallamme se aika. Ja samalla tavalla kun Jeesus saapuu niin, ja juhlat alkavat, niin silloin ovi suljetaan.
Ja kun näin on, että Jeesus tulee omansa noutamaan, niin Raamattu kertoo tästä jonkun verran, että se ei tapahdu fyysisesti, että Jeesus tulisi kävelemään tämän maan päälle, vaan tapahtuu tämä niin sanottu ylöstempaus. Eli Jeesus tulee hyvin lähelle maapalloa ja sitten noutaa omansa pois täältä maailmasta taivaallisiin häihin. Ja nämä viisaat, niin he kuuluivat siis tähän Filadelfian seurakunnan aikaan. Ja sitten samanaikaisesti oli myöskin henkilöitä, joista ei Raamattu käytä tätä sanaa viisas. Se ei ole siis älymäärältä, vaan sikäli viisas, että ovat ottaneet pelastuksen vastaan. Niin kerrotaan laodikealaisista, jotka harrastavat näitä asioita, mutta eivät ole uudesti syntyneitä. Tänä aikana uskonnollisuutta on erittäin paljon. Ja juurihan valittiin uusi yli miljardin ihmisen paavi. Ja osa näistä heidän seurakuntalaisistaan varmaan ovat uskossa, mutta ilmeisesti eivät kaikki. Jotkut harrastavat ja on luterilaisuutta 60 miljoonaa suurin piirtein. Ja näistä osa on uskossa, osa ei. Ja samoin voidaan ajatella kaikkia muitakin. Eli se ratkaisee, mikä on tämä sisimmän tilanne, kun Jeesus saapuu. Ja nämä laodikealaiset, niin he harrastavat, mutta eivät elä uskossa. Ja sitten kun Jeesus saapuu, niin tänne maailmaan ei jää yhtään ainutta uskovaista, ei ensimmäistäkään, vaan kaikki, jotka ovat uskossa, heidät on temmattu ylös. Ja sitten alkaa tämä ensimmäinen ylöstempauksen jälkeinen vuosi, ja näitä ilmeisesti on yhteensä 7. Ja jotkut laodikealaiset ovat niin kuin näitä tyhmiä neitsyitä, jotka eivät olleet valmiit, eli heillä ei ollut öljyä. He lähtivät ostamaan, etsimään, saivat sitä, pääsivät uskoon. Eli pelastuksen ovi on sinäkin aikana auki. Ja se jo on Jumalan monissa lupauksissa luvattu, että joka uskoo Jeesukseen, niin hän pelastuu. Eikä sanota, että vain sinä ja sinä aikana voi pelastua, vaan myöskin ihmisiä tulee silloin uskoon. Ja silloin sinä aikana, kun seurakunta on mennyt ylös ja häähuoneen ovi on suljettu, niin sinä aikana pelastuksen ovi on edelleen auki. Täällä on kirjallisuutta jäänyt meiltä, täällä on nettisaarnoja, minullakin on paljon netissä saarnoja, omia ja toisten laittamia. Ja saattaa olla, että tämä minunkin puheeni, jota nyt pidän, niin kun Jeesus saapuu, jos tämä tapahtuu niin pian, että minäkin vielä elossa olevana, taikka vaikka olisin kuollutkin, mutta tämä saarna saattaa olla, että se on jäänyt tänne. Ja jossain vaiheessa, joissain tilanteissa se on vielä tallellakin. Netissä tai jossain muualla. Ja nämä tällaiset asiat auttavat ihmisiä pelastukseen. Ja tässäkin tulee ilmi Jumalan selvä rakkaus. Hän ei halua, että kukaan hukkuisi, vaan kaikki pelastuisivat. Ja voiko olla tälle maailmalle mitään suurempaa kutsua pelastukseen kuin se, että uskovat temmataan ylös? On luonnollista, että henkilöt, jotka jotain tietävät näistä asioista, he pelästyvät valtavasti, että oliko se sittenkin totta, mitä nämä puhuivat. Ja kun se on totta ja havaitaan, että ei ole missään enää uskovia, niin silloin ne ihmiset alkavat tajuamaan, että Raamattuhan jotain näistä asioista puhuu. Ja silloin he etsivät Raamattuja, silloin he etsivät hengestä kirjallisuutta, lehtiä, äänitteitä ja alkavat etsiä, että onko heillä enää mitään mahdollisuutta pelastua vai joutuvatko he nyt antikristuksen kourissa kokemaan ikuisen helvetin tuleen. Ja alkavat etsimään sitä. Ja minä ymmärtäisin, että silloin kirkot
rukoushuoneet täyttyvät itkevistä ihmisistä. Uskovien kodeista lähdetään etsimään hengellistä kirjallisuutta ja äänitteitä, ja ihmiset sanovat, että löytyisipä vielä yksikin pelastusmahdollisuus, niin minä ottaisin sen vastaan. Ja vaikka henki menisi, niin ne ovat nyt niin todellisia asioita, nämä uskon asiat, koska uskovat ovat jo menneet, ei tämän vahvempaa, varmempaa todistetta voi olla maailmassa kuin on tämä. Ja ihmiset alkavat sanoa, että vaikka henki menisi, minä haluan pelastua. Jeesuksen takaisin tulo ja uskovien ylöstempaus on valtava todiste Raamatun todellisuudesta. Ja tässä näkyy Jumalan suuri rakkaus ihmisten iankaikkisuus sielua kohtaan. Hän ei ensisijaisesti näe vaivaa, että ihmisillä menisi ulkonaisesti hyvin muutama vuosi, vuosikymmen, vaan se, että ihmisen iankaikkisuus sielu pelastuisi ja voisi olla kerran siellä ihminen, olla kerran siellä taivaassa. Ylöstempauksen jälkeen uskon tulleille Raamattu ei lupaa pääsyä taivaallisiin häihin, mutta luvata valtaistuimella istumista myöhemmin alkavassa tuhatvuotisessa rauhan valtakunnassa ja kerran ikuisuudessa. Ja tästä tuhatvuotisesta rauhan valtakunnasta on tarkoitus kuukauden kuluttua minun sitten puhua. Ja tämä lupaus, se toteutuu ja se löytyy ilmestyskirjan luvusta 20. Vaikka uskoon tulleet eivät päässeetkään ylöstempaukseen, siis ne, jotka jäivät ylöstempauksesta, koska eivät olleet valmiita, eivät olleet uskossa, ja he eivät päässeet ylöstempaukseen, he saavat kuitenkin mahdollisuuden olla kerran ikuisuuden taivaassa, kun ottavat pelastuksen vastaan. Ja sitten vähän jatkamme ilmestyskirjan lukemista, ja nyt luvusta 4. Ja luen sieltä jakeet 1 ja 2. Tämän jälkeen, siis tämän ylöstempauksen jälkeen, minä näin, taivaassa oli ovi avoinna, ääni, jonka oli aiemmin kuullut puhuvan minulle, kuin pasuna sanoi, nouse tänne, niin minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuvaa. Siinä samassa olin hengessä, katso, taivaassa oli valtaistuin ja valtaistuimella istuja. Tämä oli siis Johanneksen saama näky. Tämä ei ollut se, että seurakunta kutsuttiin tästä tai uskovat kutsuttiin tästä taivaaseen, vaan tämä kertoo siitä näystä, joka on ilmestyskirjassa ja jota sitten Johannes alkoi kirjoittaa. Ja tällä tavalla tämä on myöskin meille sitten mahdollisuus näitä asioita lukea. Ja niin kuin sanoin, niin Jeesuksen takaisin tulo on voimakas todiste siitä, että taivasasiat ovat olemassa. Ja niinpä sitten Johannes, hän alkaa näitä asioita kertoa. Ja sitten menemme aika nopeasti eteenpäin. Sitten on 5. luku ilmestyskirjaa, kertoo vihan ajasta, ja ensimmäinen vuosi on siinä menossa. 6. luku kertoo karitsasta, joka avaa 6 ensimmäistä sinettiä, ja kunkin sinetin avaamisen seurauksena tapahtuu suuria asioita. Sitten 7. luku, se kertoo toisen ylöstempauksen jälkeisen vuoden tapahtumia. Nämä edellä olivat siis tapahtuneet ylöstempauksen jälkeen vuoden, ensimmäisen vuoden aikana. Ja toisena vuotena sitten kerrotaan myöskin, että silloin on jo suuri valkopukuinen joukko. Sitten luku 8, vihan ajasta on pari vuotta kulunut. Ja luku 9 sitten kertoo 3. vuodesta ylöstempauksen jälkeisestä ajasta. Ja vihan ajasta on 3. vuosi alkamassa, siis tässä tämä kertoo siis 3. vuoden asioita, tämä luku 9. Ja 5 on vielä jäljellä. Sitten 4 pahuuden enkeliä valmistautuvat surmaamaan.
kolmannen osan maan ihmisistä. Ne eivät vielä surmaa näitä, vaan vasta valmistautuvat. Eli me havaitsemme sen, että tämä vihan aika, joka on ilmeisesti 7 vuotta, niin siitä puolet, se alkuosa, on hyvin helppoa aikaa verrattuna loppuosaan. Ja se alkuosa, koska se on helppoa ja avointa, niin se tarkoittaa sitä, että paljon ihmisiä tulee uskoon. Ja tässä näemme jälleen Jumalan rakkauden, että hän avaa tällä tavalla mahdollisuuksia, että voisi paljon tulla ihmisiä uskoon. Ja sitten 4 pahuuden enkeliä valmistautuvat surmaamaan kolmannen osan ihmisistä, mutta se tapahtuu siis vasta vähän myöhemmin. Ja sitten 10. luku, se kertoo maailmassa tapahtuvista asioista. Luku 11 kertoo 4. ylöstempauksen jälkeisestä vuodesta. Ja tämä ja seuraava luku, eli myös luku 12, kertovat vihan ajan 4., 5. ja 6. vuoden tapahtumista. Sitten luku 12 kertoo vihan ajasta, ja siinä on hyvin paljon esikuvallista sanomaa. Luemme ilmestyskirjan luvusta 12, jakeesta 7, jakeeseen 9. Alkaa tämä, sanoisinko, huipentumaan nämä vihan ajan loppuvuoden ja vuosien tapahtumat. Taivassa syttyy sota. Mikael ja hänen enkelinsä ryhtyivät sotan lohikäärmettä vastaan. Lohikäärme ja sen enkelit tekivät vastarintaa, mutta eivät kestäneet, eikä niillä ollut enää sijaa taivaassa. Suuri lohikäärme, se vanha käärme, jota kutsutaan paholaiseksi ja saatanaksi, koko maapiiri eksyttäjä heitettiin maan päälle ja sen enkelit heitettiin sen kanssa. Tapahtui tällainen, että paholainen enkeleineen heitetään maan päälle. Ja tämän seurauksena paholaisen toiminta tulee paljon, paljon voimakkaammaksi. Aikaisemminhan paholainen ei ole asunut maan päällä, vaan ainoastaan vieraillut täällä ja vierailee. Ja joskus hyvinkin tuntuu tiheästi vierailevan. Mutta sitten eräänä hetkenä heitetään tänne, ja niinpä paholainen pääsee toimimaan paljon paljon voimakkaammin. Sitten luku 13 kertoo, kuinka vihan ajasta on kulunut noin puolet, eli noin 3,5 vuotta. Ja sitten on 4. vuosi menossa. Antikristus ja hänen väärä profeettansa astuvat esiin, ja he saavat valtaistuimen. Ja vihan ajan alkuosan helpompaa, silloin on myös väkeviä herätyksiä, mutta vähitellen tilanteet maailmassa alkavat vaikeutua. Tulee suuria sotia, nälänhätää, luonnon mullistuksia ja tulee myöskin ensimmäinen peto eli antikristus. Ja saatana heitetään maahan. Ja Raamattu kertoo, kuinka saatana asui ennen avaruudesta ja sieltä käsin toimi. Efesolais 2 ja 2 meille kertoo, emme nyt lue sitä, mutta sitten heitettiin tänne maahan ja saatana on sitten täällä maailmassa toimimassa. Ja koska saatana on tullut tappamaan ja tuhoamaan, niin hän saa siihen erittäin hyvän mahdollisuuden. Edellinen luku eli luku 12 päättyy siihen, että saatana jäi meren rannalle odottamaan antikristuksen ilmestymistä. Sitten antikristus astuu esiin ja saa valtaistuimen. Ja antikristuksella on profeetta, työtoveri, ja tämä työtoveri esiintyy Eliana. Käymme näin hyvin nopeasti lävitse ilman sen enempää selitystä. Ja sitten antikristus ilmestyy maailman johtoportaaseen. Ja 13. luku ja 1. jae. Ja minä näin pedon nousevan merestä, sillä oli 10 sarvea ja 7 päätä. Sen sarvissa oli 10 kruunua ja päissä herjaavia nimiä. Peto, eli antikristus,
Antikristus on ihminen, joka toimii paholaisen voimassa ja on, sanoisinko, sillä tavalla, niin kuin Jeesus on Jumalan kuva, oli Jumalan kuva ja Jeesus oli Jumala, mutta myöskin ihminen. Samoin sitten tämä Antikristus on paholaisen kuva ja myöskin on tavallaan sitten toimii niin kuin ihminen toimii. Tämä, luemme toisen jaken tästä vielä. Peto, jonka näin, oli leopardin näköinen, mutta sillä oli jalat kuin karhulla ja sen kita oli kuin leijonan kita. Lohikäärme antoi sille voimansa, valtaistumensa ja suuren vallan. Lohikäärme on saatana ja peto oli siis antikristus. Ja tällä tavalla tämän maailman asiat lähtevät menemään hyvin nopeasti ja voimakkaasti hyvin huonoon suuntaan. Ja tuntuu, että tämä peto, antikristus, vihaa juutalaisia erittäin paljon ja yrittää tuhota heitä. Mutta myöskin tämä, että kun paholainen yrittää näin juutalaisia tuhota, niin käyttää sellaista menetelmää, että ilmeisesti antikristus on juutalainen. Ja tällä tavalla sitten omasta joukostaan tulee tämä, joka sitten yrittää heitä alkaa tuhota. Antikristuksesta sanotaan, että sillä on jalat kuin karhulla, on hyvin voimakas, kita kuin leijonalla. Ja sitten lohikäärmeestä sanotaan, että se antaa pedolle, eli saatana antaa pedolle voimansa, valtaistuimensa ja suuren vallan. Eli saatana sanoo tälle antikristukselle, tule sinä istumaan tähän valtaistuimille, minä astun sivuun, niin annetaan sinulle kaikki valta. Eli antikristus on ruumiillistunut saatana, samoin kuin Jeesus on ruumiillistunut Jumala. Ja sitten Raamattu kertoo, että antikristus, eli peto, oli jossain vaiheessa haavoittunut. Ja sanotaan jopa niin, että oli kuoliaaksi haavoittunut. Ja toisin sanoen oli saanut surmansa, mutta sitten virkosi eloon. Ja Raamattu meille kertoo, kuinka koko maailma seurasi tätä tapahtumaa. Eli nyt ovat TV:t, kännykät. Otetaan kuvia siitä, kun antikristus on kuolleena ja sitten antikristus herää henkiin, nousee ylös. Koko maailma seuraa ihmetellen petoa. Tämä on tätä Raamatun kertomusta, ilmestyskirjan kertomusta näistä asioista. Ja sitten kun antikristus on kuolleesta noussut, niin kuin Jeesuskin nousi kuolleesta, eli antikristus yrittää matkia. Ja myöskin siten, että antikristuksen toiminta-aika on 3,5 vuotta, samoin kuin oli Jeesuksen toiminta-aika. Ja sitten kun antikristus siitä nousee, niin sitten hän alkaa pilkata, solvata Jeesusta, Jumalaa, taivaallisia asioita. Ja siitä alkaa sitten tämä kaikkein järkyttävin, kaikkein voimakkain vihan aika tämän maan päällä. Ja Raamattu meille näistä asioista kertoo. Sitten Raamattu kertoo myöskin antikristuksesta, että lakkauttaa teurasuhrin, eli tällä tavalla tämän uskonnon harjoittamisen lakkauttaa. Sitten sanotaan, että hävittää korkeimman pyhiä, häpäisee Jerusalemin temppelin, sitä ei parhaillaan siellä ole, mutta ilmeisesti jossain vaiheessa rakennetaan, ja sitähän pitkään on suunniteltu ja siitä on puhuttu. Ja myöskin sanotaan, että paholainen heittää totuuden maahan ja menestyy kaikessa. Ja joka tottelee antikristusta, näin Raamattu sanoo, hänet heitetään helvettiin, ja joka ei tottele, hänet surmataan. Eli se on hankala tilanne ihmisillä silloin. Ja sitten luemme tästä 13. luvusta ja sieltä jakeesta 11. Sitten minä näin toisen pedon nousevan maasta. Sillä oli 2 sarvea samanlaiset kuin karitsalla, mutta se puhui kuin lohikäärme.
Se käyttää kaikkia ensimmäisen pedon valtaa sen nähden ja saa maan ja sen asukkaat kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava parantui. Se tekee suuria tunnustekoja niin, että se saa tulenkin lankeamaan taivaasta maan päälle ihmisten nähden. Jälleen tässä, kun sanotaan, että se saa tulen lankeamaan taivaasta ihmisten nähden, niin jälleen kysymyksessä on siis tämä, että nykyajan välineillä tämä pystytään näkemään. Ei vielä minun lapsuudessani, nuoruudessani, mutta nyt se on mahdollista. Ja tästä eteenpäin tietysti vielä parantuu. Se eksyttää maan päällä asuvia niille tunnusteilla, joita sillä on valta tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvia tekemään pedon kuvaan, jossa oli miekanhaave, joka virkosi eloon. Se on saanut vallan antaa pedon kuvalle hengen niin, että pedon kuva jopa puhuisi ja saisi aikaan sen, että kaikki ne tapettaisi, jotka eivät kumarra pedon kuvaa. Jälleen havaitset, tässä puhutaan televisiosta ja näistä mahdollisuuksista. On kuva ja se pystyy puhumaan. Meille tämä on jokapäiväistä, mutta se ei ole ollut vielä monta vuosikymmentä jokapäiväistä. Se saa kaikki pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat ottamaan oikean kätensä tai otsansa merkin, niin ettei kukaan voi ostaa eikä myydä paitsi se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Tähän kätkeytyy viisaus, jolla on ymmärrys, se laskekoon pedon luvun. Se on ihmisen luku ja sen luku on 666. Näissä kerrotaan näistä asioista ja jotenkin nämä ovat asioita, jotka tuntuvat niin kuin ne olisivat meitä tulemassa jatkuvasti lähemmäksi. Ja siinä on siis nämä peto, antikristuksen apulainen, antikristuksen profeetta. Ja sitten luvut 14-15, niin ne kertovat, siis ilmestyskirjan luvut 14-15, kertovat tämän ylöstempauksen jälkeisestä ajasta 5. ja 6. vuosi. Ja siinä on tapahtumia taivaassa, avaruudessa ja maassa. 7 enkeliä, 7 viimeistä vitsausta, 7 vihan maljaa. Ja sitten luku 16, tämä 7. vuosi ylöstempauksen jälkeen. Ja silloin, kun tämä 16. luku, sitä lähdetään lukemaan, niin ylöstempauksesta on kulunut noin 6 vuotta. Ja vihan ajasta on viimeinen ja vaikein vuosi vielä jäljellä, ja se on juuri siinä alkamassa. Raamattu kertoo, että 7 Jumalan enkeliä kaatavat 7 vihan maljaa, ja ne ovat 7 viimeistä vitsausta. Joten me ymmärrämme, että todella tämä maailma kulkee läpi vaikeita aikoja, ja vaikeita aikoja kohti on menossa. Ja teen pienen laskelman. Kuvitellaan, että ylöstempauksen jälkeen täällä maailmassa olisi noin 5 miljardia ihmistä. Ja sitten 6. luvussa heitä kuolee ehkä 1-2 miljardia. 8. luvussa saasteisiin kuolee paljon ihmisiä. Ja sen jälkeen ihmisiä olisi ehkä noin 3 miljardia täällä jäljellä. Ja nyt sitten tässä vaiheessa saa surmansa 1/3, eli 1 miljardi. Niin 6. pasunan jälkeen maailmassa olisi jäljellä noin 2 miljardia ihmistä. Ja näyttää siltä, että maata tyhjennetään erittäin rajusti. Ja jotkut ajattelevat, että nämä ovat vain näitä ilmestyskirjan asioita. Mutta sinä olet lukenut Raamattua ja muistat Jesaja, eli joskus 700-800 vuotta ennen Kristusta, niin hän kertoo näistä myöskin melko paljon. Ja jos olet kiinnostunut, niin luepa Jesajan kirjan lukua 23, niin siellä kerrotaan myöskin tästä ajasta, jolloin maa tulee lähes tyhjäksi ja hyvin paljon ihmisiä häviää täältä, ja tämä on hyvin
tyhjää täällä maailmassa. Sitten luvut 17 ja 18 tästä ilmestyskirjasta. Ja ylöstempauksesta on kulunut vähän yli 6 vuotta. Ja viimeinen ja vaikein vuosi on menossa. Ja joku saattaa ihmetellä, että miksi surmataan niin paljon ihmisiä silloin. Miksi Jumala sallii tällaista? Mutta Jumala on tämän kirjoituttanut Raamattuun, ja jos Herra suo, niin kuukauden kuluttua minä annan tuohon jonkunlaista vastausta, mitä itse ymmärtäisin. Sitten vielä 19. luku tätä ilmestyskirjaa, ja luen sen alusta. Sen jälkeen minä kuulin ikään kuin suuren kansanjoukon sanovan voimakkaalla äänellä taivaassa: halleluja, pelastus ja kunnia ja voima on Jumalan, meidän Jumalamme, sillä oikeat ja vanhurskaat ovat hänen tuomionsa. Hän on tuominut sen suuren porton, joka turmeli maan haureudellaan, ja on vaatinut hänen kädestään palvelijoittensa veren. Ja toistamisen sanottiin: hallelujaa, hänen savunsa nousee aina ja iankaikkisesti. Ne 24 vanhinta 4 olentoa heittäytyivät kasvoilleen ja palvoivat Jumalaa, joka istuu valtaistumille, ja sanoivat: aamen, hallelujaa. Ja sitten jatkan vielä, tässä puhutaan karitsan hääateriasta. Eli on hääjuhla ja sitten hääateria on sen loppuhetkissä. Valtaistuimelta lähti ääni, joka sanoi: ylistäkää meidän Jumalamme kaikki hänen palvelijansa, te jotka pelkäätte häntä, sekä pienet että suuret. Sitten minä kuulin ikään kuin suuren kansanjoukon äänen, kuin suurten vetten pauhinan, kuin voimakkaan ukkosen jylinän sanovan: hallelujaa, Herra, meidän Jumalamme, kaikkivaltias on ottanut kuninkuuden. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet, hänen vaimonsa on laittautunut valmiiksi. Joissain käännöksissä morsian, mutta vaimo on oikea käännös. Ja hänen annettiin pukeutua puhtaaseen, hohtavaan, pellavan vaatteeseen. Se vaati on pyhien vanhurskaat teot. Enkeli sanoi minulle: kirjoita, autuaita ne, jotka on kutsuttu karitsan hääaterialle. Vielä hän sanoi minulle: nämä ovat tosia Jumalan sanoja. Autuaita ne, jotka on kutsuttu karitsan hääaterialle. Tänä hetkenä me kutsumme ihmisiä karitsan hääaterialle. Me kutsumme ihmisiä ottamaan pelastuksen vastaan. Viemme evankeliumin sanomaa mahdollisuus muutokseen ja muiden kampanjoiden avulla, että monet voisivat löytää pelastuksen. Me viemme erilaisin mahdollisuuksiin, ja nykyään mahdollisuudet ovat sitä luokkaa, mitä eivät ole koskaan olleet. Ja me voimme viedä evankeliumia koko maailmaan, että ihmiset eräänä hetkenä voisivat tulla tälle hääaterialle. Tässäkin kerrotaan tästä ylistyslaulusta: valmistaudutaan hääaterialle. Sitten täällä kerrotaan, tässä jakeesta 11 eteenpäin, valkoisella hevosella ratsastavasta, ymmärrämme Jeesus Kristus. Ja sitten alkavat vihan ajan loppu ratkaisut. Paljon ihmisiä saa surmansa, ja lähes kaikki, ei nyt kaikki, mutta lähes kaikki maailmassa ihmiset surmataan. Ja sitten antikristus ja väärä profeetta heitetään tulijärveen. Ja sitten paholainen, häntä ei heitetä vielä tässä vaiheessa tulijärveen, vaan hän joutuu 1000 vuoden vankeuteen, ja sitten hänet päästetään hetkeksi vapaaksi, kunnes sitten joutuu sinne ikuiseen kadotukseen. Ja miksi tällä tavalla paholainen pääsee vapaaksi, ja mitä kaikkea silloin tapahtuu? Tervetuloa kuukauden kuluttua. Siinä on se tehty.